No niin, terve. Joo, löytetään muistu mieleen tämmönen yksi homma, mikä oli meikäläisen lempiharrastuksia joskus jo ihan aikuisiälläkin. Niin on melkein unohtunut jo tuonne kaappiin. Vähän siivottiin tuossa, niin muistu taas, että niin, tämmönenhän täällä on. Niin voitais vähän nyt kurkata, mitä sieltä kaapin alahyllyltä löytyy. Eli sieltähän löytyy tämmönen radio-ohjattava auto. Tää on semmonen muutaman kilon painaa ja pituutta on pikkasen vajaa 50 senttiä. Eli tää ei oo ihan niitä markettinikkoautoja. Niin sanottuja nikkoautoja. Nikkohan on vaan merkki. Eli tää on näitä vähän niinku vähän vanhemmille lapsille ja sitten tämmöisille savonturaakoille tehty. Eli tää on merkiltä Traxxas. Traxxas Rustler ja nelivetoja. Kuluuko tämmöisellä litiumpolymeeri akulla 7,4 volttia. Kaksikennonen. 5000 mAh. Tää on jo useamman vuoden vanha tää auto, mutta tää on nyt varmaan vuoden verran ollut tuossa sillä kaapissa, ettei tullut käytettyä. Tässä nyt on alkanut käymään tämmöistä, nämä akut on niin vanhoja. Nämä niin sanotut lipoakut, niin ne rupeaa ajan myötä niin vähän tälleen turpoamaan ja pullistumaan, että se alkaa olla jo riski käyttää, että tuossa on laturi, että lattaaminen tapahtuu ihan tällä alkuperäisellä laturilla ja sitten semmoisessa palonkestävässä pussissa, että jos se sattuu siellä pössähtämään tai syttymään tulleen, niin se ei ihan heti tuu sieltä sytyttelemään pöytiä ja taloja palaamaan. Et näihin kanssa on sattunut tien maailmalla, kaiken näköistä on palannut taloja ja muita, mutta nämä on ihan turvallisia käyttää, kun valitsee oikeanlaisen akuun oikeaan käyttöön, että siinä on riittävät nuo purkuvirrat ja muut, että se kestää myös sitä, mitä se auto ottaa. Ja sitten se on ulkoisesti vauriota havaittavissa sinne, niin heti vaan pois se akku ja uutta tilalle. Tää nyt on muuten, on kuoret vielä eihät, mutta tää on pikkasen ruvennut niinku pullistumaan. Että ei oo enää ihan niinku kaikkein parhaimmassa. Ahaa, tähän tuonne sisälle. Saan vaan tuon. Joo, eli tää on niinku veen kestävähän tää, että tällä pystyy lumeessakin ajamaan. Siellä on harjaton sähkömoottori ja nopeusäädin. Ja tuolla on sitten ohjausservo, mikä käyttää sitä ohjausta. Siinä ohjain. 2,4 GHz taajuudella toimiva. On pitkä kantama, saattaa pari sataa metriäkin, jos näkyy vielä auton pellolla hankikelillä ajamaan. Ei katke yhteydet. Tosissaan harjattu sähkömoottori ja tehova on tällä 7,4 voltin akulla. Akulla, niin mitähän sillä olisi huiput? Voi olla 50 hujakoilla. Tää on niinku kaksikennonen. 3,7 volttia joo on per kenno, eli silloin sitähän laittaa kolmekennosen akun. Sille tää pystyy myös käyttämään, tää kestää tää moottori ja nopeusäädin. Niin silloinhan siitä tulloo niin 11,1 volttia, kyllä. 11,1 volttia se haluu kolmekennosen akun laittaa, että kestää nämä systeemit myös. Mutta silloin ollaan huipuissa jo ihan älyttömissä, että se on jo ihan turhan paljon tehoa tähän autoon. Ei se enää kestä hallinnassa.
Mutta nämä on niinku tehty rummuutettavaksi ihan tuolla saramontoillakin ja kestää hyppimistä ja ympäripyörimistä. Varaosia saa nopeasti ja helposti kaikkia mahdollisia osia, jos hajoaa vetoakseleita, kardaaneja tai muuta rattaita, niin kaikkia saa nopeastikin. Mutta tämmönen lelu. Leluhan tää on. Tosissaan aikoinaan harrastin itsekin tätä paljon. Oli. Nämähän on hyvin hinnakkaita autoja. Tääkin. En nyt ole seurannut tällä hetkellä, missä hinnoissa tää pyörii. Mut veikkaisin akkujen kanssa 500 se saa ainakin laittaa. Jos edes lähteekin. Niin käytin näihin tuhansia euroja, oli monenlaisia autoja. Se on nyt vähän jäänyt tää harrastus, että se on nuorempi sukupolvi lähinnä nyt näillä ajoilla. Tääkin on vähän jäänyt tänne kaappiin, mutta voitais kokeilla tuossa, niin vieläkö tää lähtee pelloomaan. Akuun lataasin tuossa ja täytänä se jätettiinkin tuohon hyllyyn silloin viimeksi, kun ajettiin silleen, että se ei juurikaan nää litiumpolymeriakut niin hyvin hittaasti. Niitä nyt ei pitäisi ihan täytänä säilyttää. Jos kuukausia ajamatta, niin sanotaan semmoinen 3/4 sitä varauksesta, niin pitäisi jättää se varastointijännite sinne. Tää nyt oli täytänä jäänyt, ei se sinne paljon mitään männykkää, että nää ei vajene juurikaan ollenkaan pitkänkään säilytyksen aikaa. Mutta voitais kokeilla vähän tuossa pihalla, saadaanko tää pelittää. Johto kiinni ja akku on paikallaan ja tämä on hauskoja peliä kyllä. Aikuisenkin makku. Nyt siellä on akku paikalla, niin kahataan kohta sua, kun se pelittää. No niin, nyt se on lähtövalmius ja sinne virrat on täällä ja ohjaus tuntuu toimivan. Ja kahataan liikkuu, kun se mihinkään. Vähän liukas tää tälleen talvella. Joo, sen verran liukas tää ei tuntunut kyllä. Talvikelissä kestä oikein lapasessa. Yeah.
semmonen leluha se on. On sillä mukava aina joskus ajella päin. En muista sanoako siinä alussa, mutta kyllä sillä tuo akku tuo 5000 mAh varmaan sen parikymmentä minuuttia ajella. Jos ei enemmänkin tälleen talvella pyörittelylle. Ei tässä voi kaasupohjassa kuitenkaan pitkiä aikoja, sehän se kuluttaa eniten sitä, jos kaasua pitää. Ottaa täyvät tehot koko ajan. On vaan sen verran liukas talvella, että se on aika varovasta tuo ajelu. Se syö akkuukaan sille. Sitten siinä ei ole muuta kuin koppa pois päältä ja akku irti ja sulaamaan ja kuivamaan lämpimään. Tämmönen lelu. Joo, on taas vähän leikitty. Katsotaan mitä sitten tehdään. Palataan siihen. Ei kun morjesta.